On ollut erittäin positiivinen, hyvä verkostoitumisrinki tietyllä tapaa. Saanut sparrattua eri alojen ihmisten kanssa, saanut uusia näkökulmia, ää, niin sanotaanko niiden henkilöiden kanssa, jotka hakee uusia haasteita, joihin minä kuuluin myöskin, tällä hetkellä en enää. Sitten taas toisaalta myöskin niitä, jotka on jo työelämässä ja saanut kuitenkin sitä kautta myöskin sitä sparrailukulmaa ja nähdä niitä uusia näkökulmia. Niin olen nähnyt niin kuin ehdottomasti, että on ollut hyvä lisäarvoa tuottava yhteisö. Kiitoksia siitä.